Mä oon Jaana ja mä työskentelen täällä Palokassa Mainiokotin Ruusussa hoiva-avustajana. Mä lähdin opiskelemaan hoiva-avustajaksi sen takia, että se on ollut aina haaveena, että mä saan olla ihmisten kanssa tekemisissä. Ja nyt mä oon päässyt tähän yhteen etappiin. Hoiva-avustajat tekee samoja töitä kuin lähihoitajat ja perushoitajat. Avustan syömisissä, vessassa käynneissä. Sitten meillä on monenlaista päivätoimintaa ja ulkoillaan. Työskennellään suurimmaksi osaksi vanhusten parissa, mutta myös vammaisten parissa pystytään työskentelemään. Mä luulen, että tämä työtilanne on ihan hyvä tällä hetkellä, koska hoitohenkilökunnasta on puute. Tietenkään me ei tässä, hoiva-avustajathan ei pysty ihan kaikkia lääkehoitoja hoitamaan, mutta tämä ihan perushoitotyö tässä pystyy olemaan apuna. Hoiva-avustaja voi jatkaa tästä sitten lähihoitajakoulutukseen ja ties minnekä muuallekin. Mun mielestä tämä hoiva-avustajakoulutus sopii hyvin kaikille ja myös meille tämmöisille vähän vanhemmillekin opiskelijoille ihan hyvin, että pitää olla pitkäpinnanen ja avulias tässä työssä ja ottaa monenlaisia ihmisiä huomioon, että me ollaan kaikki erilaisia. No mun työssä on parasta, että mä saan olla noiden ihmisten kanssa. Musta on ihanaa olla näiden vanhusten parissa ja heidän kanssaan toimia ja ohjata ja avustaa.